Olen siirtynyt nyt Syntagma-aukion kuumimpaan osaan, missä screenit tiedottavat yleisölle ja paikalle tulijoille vaalitilanteen. Nyt on kello noin 9:21:00. Siitä on mennyt noin tunti, kun vaalilukut on sulkeutuneet. Ja kaikesta päätellen Syriza on, niin kuin näemme, selkeässä johdossa. Tällä alueella Syntagma-aukio, joka on tullut tunnetuksi meille TV-lähetyksistä mielenosoitusten keskipisteenä, tilanne on hyvin rauhallinen ja itse asiassa odottava. Paikalla ei ole kovinkaan paljon ihmisiä ja heidän käyttäytymisensä ei ole mitenkään sidottuna vaalijulisteiden tai lippujen alle. Ja tyypillistä tässä on se, että täällä on tiedotusvälineitä, täällä on kameroita satoja paikalla. Eli on varmaa, että nämä vaalit, jos mitkä kiinnostavat Eurooppaa tällä hetkellä. Kuvaa lähtee myöskin tuolta taustalta, varmaan suorana Helsinkiin ja uutisiin. Tuoltahan on nähty myöskin Ylen kameroiden sijoituspaikat näiden hotelleiden parvekkeelta. Jäämme seuraamaan tilannetta. Ilmeisesti noin tunnin kuluttua ollaan jo hyvin lähellä vaalien lopputulosta.